Oi vittu! Tonni! Nyt emäntälle niinkin mieli! Tervehdys. Nyt on päällä vähän parempaa seppälää tällä kertaa. Ja niin kuin aikaisemmin lupasin, tällä kanavalla on saavutettu ensimmäinen suuri rajapyykki, eli 1000 tilaajaa. Tuntuu niin kuin siltä, että ei ole ihan turhaa tehnyt hommia, että nämä kiinnostaa muitakin nämä jutut kuin itseään. Eli niin kuin aikaisemmassa videossa lupasin, olen saanut tämmöisen paketin, jossa on Marskin logo tai vaakunnan sinetti, mikä tämä nyt onkaan. Kun tästä pelataan tämä Hitler-kortti pois, täällä lukee, että Marskin ryyppylasit. Tämä kun avataan, mitä tää on? Täällä tulee ensin tämmönen brosyyri. Ja voin katsoa, katsotaan mitä tässä sanotaan. Marskin ryyppi. Mannerheim omaksui juomakulttuurinsa perusteena palvellessaan Venäjän keisarissa armeessa. Upseerille kuuluu luontaisetuna ryyppy vodkaa lounaalla ja kaksi lasillista päivällisen yhteydessä. Koska kyse on luontaisedusta, pyrittiin lasit täyttämään piripintaa. Mannerheim nautti ruokaryyppynsä mielellään jähdytettynä akvaviittiä. Sota-ajan säännöstely aiheutti kuitenkin päänvaivaa. Puupohjasta raaka-aineesta valmistettu tikkuviina ei maistunut sellaisenaan. Mannerheimin toiveesta adjutantti Ragnar Grönvall aloitti sekoituskokeilut syksyllä 1942, joiden pohjalta syntyi Marskin ryyppy. Ja Marskin ryypyn tuon oikeudet 95 vuoteen asti oli Mikkelin klubi, joka omisti ne. Ei omista enää. Ryyppy nautitaan korkeajalkaista snapsilasesta, jotka pidetään kiinni kuvun keskiosasta. Ryyppy tulee olla jääkylmää, lasit kaadetaan piripintaan ja se juodaan joko kahdella siemauksella tai pureskellen. Kättä nostettaessa pidetään kyynärpää suorana vartalosta ulospäin ja lasi tuodaan lähelle vartaloa. Sen jälkeen katsotaan vastapäätä istuvaa silmiin ja lasi kohotetaan kohti suuta. Ja sitten täällä on tämä salainen resepti. Eau de vie de la table ronde de Saint-Michel 1942. 1 litra rajamäen akvaviittia, 2 senttilitraa vermuttia, mielellään ranskalaista, 1 senttilitra suomalaista giniä. Jäikö ääntä kohti. Mutta katsotaan noita laseja. Näkyyköhän se siellä. Ei ole mikään tarra, vaan tää on tuota ilmeisestikin hiekka puhallettu tuo merkki tuo. Mutta kun en itse ole upseeri, vaan aliupseeri, itse asiassa korporaali, ei mulla oikeus juua tuommoista Marskin ryyppyä, sen takia puolustuslaitos on tehnyt leikattua konjakkia, eli leikattua. Ja täällä taas lukee takana, että Suomen Marsalkan 75-vuotisjuhlaa vietettiin 4.6.1942. Juhlan kunniaksi ylipäällikkö tarjosi kaikille täysi-ikäisille rintamamiehille 10 senttilitran virallisen annoksen alkoholia, ja se tuli tarpeeseen. Mitäs näille nyt pitäisi tehdä? Meniköhän riittävän täydeksi? Puolivälistä kiinni, ei, nyt on paha, vasenkätinen, ottaa kiinni oikealla kädellä, ai kun on täysi, kiitos 1000 tilaajalle. No ei aivan puoliväliin. Ja sitten se video, jonka lupasin. Moro.